Näin korona-aikana laadukkaan diagnostiikan merkitys on noussut suuren yleisön tietoisuuteen. Luotettavien testitulosten tulisi olla nopeasti kaikkien saatavilla. Nykyisin bakteerit ja virukset tunnistava PCR-testaus tehdään monesti keskitetysti isoissa laboratorioissa. Tämä vaatii kalliita laitteita ja erikoiskoulutettua henkilökuntaa. Ja mikä pahinta, testitulosten saaminen voi kestää useita päiviä. Me Abacuksella olemme sitä mieltä, että testejä pitäisi pystyä tekemään missä ja milloin tahansa. Tulosten pitäisi olla potilaan ja lääkärin saatavilla mahdollisimman nopeasti näytteen ottamisesta. Tämä on mahdollista meidän nykyisellä genomerajärjestelmällämme. Sitä voidaan käyttää kaiken kokoisissa terveydenhuollon yksiköissä ja sen käyttäminen on mahdollista vain parin tunnin koulutuksen jälkeen. Laitteella voidaan analysoida 4 potilasnäytettä reilun tunnin aikana. Laitteiden ja testien kysyntä ylittää tällä hetkellä tuotantokapasiteettimme moninkertaisesti. Nyt käynnissä olevalla rahoituskierroksella haluamme nostaa kapasiteetin kysynnän tasolle ja sen jälkeen panostaa uuden testijärjestelmän kehitykseen. Uuteen täysin automatisoituun järjestelmään olemme yhdistämässä PCR- ja vastainetestauksen. Eli yhdellä ja samalla laitteella pystytään siten havaitsemaan akuutti tartunta sekä vanha infektio tai immuniteetti alle puolessa tunnissa. Kutsumme sinut mukaan kehittämään suomalaista terveysteknologiaa ja toivotamme sinut tervetulleeksi diagnostiikan mielenkiintoiseen maailmaan.